Morjesta, moi. Pikkuhiljaa aamu tässä valkenee. Ja mä tossa huomasin, että olisi Eek Week tuolla Linnanmäellä. Ja vitsi, mä oon monta vuotta halunnut mennä sinne katsoa, minkälaista siellä on. Ja aina pitänyt mennä ja jotenkin se on aina jäänyt niin mä ajattelin, että hitto ei tällä kertaa. Että mä lähden katsoa, minkälainen näköistä siellä on meininki. Että Karmivan karnevaalihan mä tunnen kuin omat taskut, mutta Eek Weekistä en tiedä mitään. Niin lähdetään katsoa, miltä siellä näyttää. No niin, Pasila on saavuttu, nyt kävellään kohti Linnanmäkeä. En tiedä oikein mitä odottaa. Et jännä nähdä, kuinka erilainen toi on verrattuna tuohon Särkänniemen Karmivaan karnevaaliin. Mä luulen, että tää on jonkun verran erilainen. Ja tuollahan on paljon semmoisia kauhukohteita, missä ei saa kuvata, niin en lähde salakuvailemaan niitä sitten. Mutta katsellaan vähän tunnelmaa, miltä siellä näyttää. Ihan kohta tuossa Linnanmäellä. Jaha, sit kattelee mitä pelottavaa täällä löytyy tänä vuonna. Käykää sisään! Tervetuloa Timoon! Mitenkä teille? Pistää pyörimään ja pyörii jo. Ei voi valita. Kaunista musiikkia.